No moro. Mä en tiedä, siis tää on tosi randomi. Mulla ei siis on, mä siis kuvaan mun puhelimella. Ja mä en myöskään osaa editoida mitenkään. Mulla ei tuu mitään räjähdyksiä. Mä en edes tiedä mitä mä teen. Hyvä kun mä en tiedä kuka mä oon. Mä oon nyt siis töissä. Nyt on siis värkkä. Ja mulla ei oo valvontaa, niin mä nyt ajattelin aloittaa tän. Kun mä en aamulla kerennyt. Mä ainakin käyn salilla. Se on niin kuin ainakin luvassa. Ja mulla loppuu työt 2:30. Noi on asiat, mitä mä tiedän. Ja mun täytyy soittaa yksi puhelu myöskin tänään. Mä varmaan kuvaan vaan, mitä tulee mieleen. Miksi mä teen tätä? Tää on jotenkin silleen niin kuin jollain tavalla rennompaa kuvata tällainen niin kuin YouTube-video kuin sit TikTokia. Kun tässä voi vähän tälleen niin kuin jaaritella. Tai tiiäks, kun TikTokkiin täytyy tehdä silleen niin kuin... Mun tekee vähän mieli karkkia. Ei tuota kaappia voi näyttää. Mä mietin, että mä olisin näyttänyt, miltä näyttää meikäläisen toi... Hyi vittu. Miltä näyttää mun työkaappi, mutta ei sitä voinut näyttää. Se oli niin bronskin näköinen. Meillä oli tänään niin kuin yleisurheilukisat koulusta. Ja tuli kyllä siis niin kuin vanhat muistot mieleen. Koska silloin aina kun meillä oli yleisurheilukisat, mä muistan, se oli parasta. Ja sitten mä menin aina koulujen välisiin. Se oli kans kiva. Ja mä muistan oikeesti, mä oon ollut niin idiootti. Sitten kun koulujen väliset kisat oli aina Porissa. Niin sit kun mä olin siellä, niin mun ei olisi tarvinnut niin mennä ikinä kouluun sen jälkeen enää. Kun sit mä olisin yli ollut joku 0,5 tuntia enää siellä. Mun oli siis aina pakko mennä kouluun, niin kuin siksi 0,5 tunniksi. Mä siis sanoin äitille, että voiko se niinku venaa mua tässä 0,5 tuntia, koska mä haluaisin käydä näyttää, jos mä olin tiiäksä voittanut tai ollut toinen tai ihan mitä vaan, mutta oli pakko käydä flexaamassa. Sitten porukka oli vaan tälleen, oi hyvä, ja sitten ne jatkoi vaan sitä opiskelua, mä tälleen, voiko mä lähteä? Näin mä sit voinut enää lähteä. Sitten mä olin sen 0,5 tuntia siellä näin. Oh yeah, mä pääsin kotiin, nyt työt loppui! Mä oon semmonen karkkihirmu, että terve vaan ihan oikeasti kaikille. Minä karkki, sinä ihminen. Joo! Miks mä huudan? Siis tuolla on aivan järkyttävän kuuma. Aamulla oli kylmä, mut nyt on kuuma. This is so weird. Mut joo, mä menen salille. Mä menen ehkä joskus kello nyt 2:45. Mä soitan nyt sen mun puhelun mun managerin kanssa. Siis toi oikeesti, oh my god, toi on niin outoa sanoa, että mä soitan managerille. Niinku mulla manageri. What? Miksi? Tai voit sitä niinku mun kohdalla edes kutsua manageriksi? Tai niinku onko mä managerin arvoinen ihminen? Ehkä en. Mut joo, mä soitan nyt sille, tälleen halo, minä olen täällä, sinä olet siellä, mitä tapahtuu ja tolleen. Niin joo, mun täytyy soittaa sille nyt. Mutta niin, siis mä menen 5 ehkä salille. Mun täytyy myös syödä jotain, mun on kauhean nälkä. Mä oon semmonen leipähirmu, että mä voisin siis oikeesti ehkä elää jopa leivällä. Mä rakastan leipää. Ja siis oikeesti mitä pullavampi... Pullava? Mitä... Pehmeä? Mitä vaaleampi leipistä paremmin. Ruisleipä alkaa olla jo vähän siinä rajoilla, että onko se liian terveellistä meikäläisille ehkä. No moro koira! Älkää ihmetelkö miksi meillä on nää tuolit tässä pöydällä, koska me imuroimme, niin sen takia. Nyt phone callin. Yeah! Hola, ¿cómo estás en este marino? Dersegarano Alexi Espereno Dregne. Sohenena Servede. Se on sijaan saksa ja tarkoittaa, että moro, mitä kuuluu? Mä oon nyt vaan ollut tässä joku 100 tuntia ehkä. Luulit varmaan, että nukuin, mutta en. Mun täytyy mennä salille pian. Jes, tohon tippui äsken mun lompakko. Mä pääsin nyt salille. Onks toi nyt ihan paskanen toi pikkuhetki? Joo, mä vedin tossa noin äsken 8 leipää ja 2 omarmunkkia. Tehtävä suoritettu. Mä oisin voinut myös oikeesti nukkua kotona, mutta mä tulin tän salille.
Koska mä en tiedä mikä mä oon. Mä oon Aleksi. Koska mä tulin salille, niin voidaan kaikki sanoa yhteen ääneen. Hyvä Aleksi. Yhteen nyt. Hyvä Aleksi. Yes. Siis mitä kaikki kuuntelee oikeesti salilla? Tai siis kaikki varmaan naurais mulle, kun ne kuulis millaisia listoja mä kuuntelen salilla. Tai siis ne on just jotain, tiiäks... Tai siis kasaria esim. Kasari kova. Ysäri kova. Mut siis kyllä... Siis Adele kova. Kova salille. Porukka varmaan luulee, tiiäks, kun mulla on tämmönen ilme. Kun mä oon salilla. Niin että mä kuuntelen jotain sellaista... Jotain tommoista musiikkia, mut ei. Oikeesti mä kuuntelen. Never mind, I'm fine. Someone like you. Nyt mä menen reenaan. En mä varmaan tehnyt mitään sit teet. Mä lähden kai kotiin. Sitten vaan. Okay, I have to say that. Musta tuntuu, että mulla tulee piari, jos mä nyt teen jotain penkkiä. Niin sit se ei oo kiva kyllä. No mut ei se haittaa, se oli ihan hauskaa. Oh my god. This is bullshit. Oikeesti kiitos ja näkemiin. Mä näytän siltä, että mä olisin käynyt saunassa, mut en oo. Mä en käsitä miksi mä hikoan kuin pieni syöttöporsas. Oh my god, täällä on lämmin. Siis what? Tuliks kesä takas? No ehkä, toivottavasti tuli. Koska mä oon niin vittu syksy. Ja talvi. Kaikki loskea taas, oh my god, pimeys. Mä oon miettinyt, että jos jollain on jossain Espanjassa tai jossain joku kämppä ja haluu vaikka antaa sen mulle. Mä voin siis ottaa sen kyllä vastaan. Ihan ilomielin. Niin pistä vaikka DM tai jotain, jos on. Mä oon kotona. Mä en oikeesti edes tee enää varmaan mitään. Mun pitää varmaan nyt lopettaa tää, koska siis... Tää nyt oli tämmönen harjoituskappale. Prototype. Te voitte kommentoida, tiiäksä, että millaisia videoita te haluatte, että mä teen. Niinku nimenomaan tämmösiä. Haluatteko te... Niinku mitä? Ja tilatkaa kanava. Mä alan nyt silleen suht tasaisen tappavasti lisäämään YouTube-videoita. Ja mä koitan sit... No toki niinku kuuntelen teitä, että mitä te haluatte, mutta koitan myös itse keksiä vähän sit jotain semmoista niinku... Mä tykkään kyllä tämmöisestä perusjäppäämisestä vaan. Niinku tämmöisestä vlogaamisesta. Tälleen vaan, että mulla on tää puhelin mukana ja mä kuvaan. Ja sit mä vaan niinku otan teidät mukaan mun elämään, niinku käytännössä. Mutta joo, nyt mun tekee niin paljon mieli karkkia, että mä menen nyt ostamaan karkkia. Niin. Kommentoikaa vaikka teidän lempi irtokarkki. Mun on Ahaa Krispi. Niin, ensi videoon!